vesi vaikka vetelä. Läpi silmillä sihaten, ohut kourin koitellessa, pehmiä käsin pitäissä. Tekee ankarat asiat, työtpä suuret suorittaapi. Nämä sanat oli kirjoitettu Kemijoki Oyn vuosikertomukseen 1980-luvulla. Runo viittaa sanoillaan jokien valjastamiseen vesivoiman tuotantoon. Lapin jokivarsia on kuitenkin hyödynnetty työnteossa jo vuosisatoja ennen ensimmäistäkään vesivoimalaa. Läpi 1900-luvun jokien virran vietävänä liikkuivat Lapin metsistä kaadetut puut. Vuonna 1991 loppunut Kemijoen uitto oli aikansa ilmiö, jolla oli suuri taloudellinen ja yhteiskunnallinen merkitys. Uitto vaikutti vahvasti metsäteollisuuden nousuun ja jokialueiden ihmisten elämään. Savottatöiden ohella uitto oli aikanaan lähes ainoa jokivarren ihmisten jokavuotinen työllistäjä. Suomessa on metsätaloutta harjoitettu jo pitkään. Peräpohjolassa vesisahoista ensimmäinen sai toimiluvan jo 1760-luvulla. Kun puu sahojen lähialueilla kävi vähiin, alettiin puuta kuljettaa sahoille kauempaa jokivarsista virran mukana lauttoina uittamalla. Tultaessa 1800-luvun lopulle teollinen vallankumous oli maailmalla kasvattanut materiaalimarkkinoita. Metsien kaupallinen arvo nousi, höyrytekniikka rantautui Suomeen ja Kemijokisuulle alettiin perustaa kilvan höyrysahoja. Näistä metsäyhtiöistä uittotyölle merkittävin oli vuonna 1893 perustettu Kemi Oy. Sen ja muiden yhtiöiden sahojen myötä puutavaran hankinnat luonnollisesti lisääntyivät. Kemijoen merkitys uittoväylänä kasvoi. Satojen kilometrien päässä olevilla metsillä ei olisi ollut merkitystä, ellei puita olisi kyetty kuljettamaan kohtuullisin kustannuksin Jokisuun jalostuslaitoksille. Kemissä eri yhtiöiden ostamat ja merkatut puut eroteltiin oikeille omistajilleen. Kemi-yhtiö, Veitsiluoto, sitten oli Oulu-osakeyhtiö ja Rauma Repola. Metsähallituskin oli vielä yksi siinä, joo. Ja Vapo. Ratapölkkyjä uitettiin kanssa. Ja uittohan oli ainoa kuljetusmuoto ennen kuin rakennettiin maantiet ja rautatiet tuonne pohjoiseen päin. Jos ei ollut uittua, niin ei niitä puita saatu tänne alas. Niin, no se on tosiaan tuotu sitten Venäjän puolelta. Se on ollut kouluna siellä ja se minun isän isä on ollut siellä aikoinaan Venäjän puolella Savotoilla. Ja se on ostanut sen talon ja sitten se on uittamalla tuoneet tänne kevättulvien aikana tämän rakennuksen. Ilmeisesti nippuihin pantu silloin hirret ja ne on pantu veen varaan ja se on tullut sieltä. 1880 on ilmeisesti tehty tämä rakennus. Erittäin vähän oli työpaikat silloin. Sitten ei satunnaiselle ihmiselle ollut töitä semmoiselle, joka on luokituessa. Ja Kemissähän se työllisti vähintään 600, 700. Se on melkoinen määrä. No jos minä miettisin tässä niin esimerkiksi ympärillä olevia taloja, niin joka ikisestä talosta. Ei nyt ihan joka vuosi oltu uitossa, mutta parhaimpina vuosina oli monta veljestä. Uittoa oli säännelty jo vuodesta 1874. Ja uitto oli vuosisadan loppuun mennessä muuttunut eri yhtiöiden itsenäisistä uitoista yhteisuitoksi.
Yhteisuitto johti ennen pitkää siihen, että vuonna 1901 uittoa varten perustettiin erillinen Kemijoen uittoyhdistys. Vuonna 1937 uittoyhdistys sai uuden pääkonttorin Rovaniemelle. Myöhemmin 1960-luvun lopulla organisaatiomuutosten myötä konttori siirtyi uudelleen Kemiin. Uiton Rovaniemen konttori oli yksi harvoista kaupungin rakennuksista, jotka säästyivät tuhoisalta Lapin sodalta. Ennen sotaa Uiton konttorin läheisyydessä sijaitsi Kemi Oyn metsäkonttori, Konttisen kartano, jossa tukikohtaansa piti myös uittoyhdistyksen ensimmäinen päällikkö Hugo Richard Sandberg. Hänet tunnetaan legendaarisen Samperin savotan johtajana ja ansaitsi itselleen useita lempinimiä, kuten Iso Samperi, Lapin leivän isä ja Lapin kuningas. Me taas sinä tyttöni hoidalla, illalla soi ja me soi ja me soi. Me tulemme taas kaikuviestiä toi, me tulemme taas. Me tulemme taas, kun on valtoimet veet, kun on voitettu hanki ja jää. Puiden uitto voidaan jakaa karkeasti 3 kategoriaan: purouittoon, jokiuittoon ja järviuittoon. Purouitoissa yleensä leimikon ostanut yhtiö teki puroilla oman uittonsa, jotta puut saatiin uitettua isommille pääväylille uittoyhdistyksen haltuun. Puroilla hyödynnettiin lyhyitä, mutta rajuja kevättulvia. Joskus purojen varsille jouduttiin rakentamaan uittamista helpottavia rakenteita, kuten tammia ja rännejä. Neulaset on pystyssä. Neulasia otettiin pois, että siitä vettä meni. Yksi tämän paksuisia ne 5 tuumaisia ne oli ne neulat. Pantiin pystyyn silloin ennen kuin vesi nostettiin. Ja sitten jätettiin hätätila sen siitä, että siitä pystyi vähentämään niitä neulasia tai piti lisätä, jos oli vähän vettä alaa. Kuten tukkilaisten sanonta kuuluu, virta vie, Otva hoitaa. Kyllä kai se melkein 100 vuotta oli se uittoperinne täällä ja jos nyt sanottaisiin, että menkää ja laittakaa uitto pystöön, niin minä olen niin nuorimmasta päästä, joka ymmärtäisi, miten se laitetaan. Enkä minäkään varmaan muista joka yksityiskohtaa. Kyllä se tehtiin pitkää päivää. 2 sitä nukahettiin ennen kuin oltiin Tankajokisuussa. Jos sattui olla taljanpalainen matkassa sen päälle, ei siellä ollut mitään. No tulihan se tietenkin oli. No siinä kerran sattui sitten niin, että tuli valtava suma. No se oli suma, oli pitkä. 5 kilometriä on se suma. No se saatiin aivan miesvaumin purkamalla sitten. Sitten jos ollaan pitänyt elokuvaa koneella, kun se juoksee siitä ja se Taivalkosken mies siinä meni, se hyppäsi ja se väärärkki tuli perässä ja se hyppäsi kanssa. Ne juoksi niin lujaa, kun ne pääsi sinne. Ja ne pääsi, tuli pois sieltä. Pääosa uiton muodoista näytteli jokiuitto, jota harrastettiin jokaisen kunnan alueella. Jokiuittoon kuului paljon valmistelevia töitä. Keväällä vielä lumien aikaan tervattiin veneet, tuhkattiin puomivarastot, lyötiin keksit varteen, veistettiin kanget ja valmisteltiin kaikin tavoin työvälineet kuntoon koko tulevan kesän uittokauden tarpeisiin. Ennen uittoahan piti tehdä niitä laittohommia, että silloin keväällä laitettiin niitä, mitä oli noita törmävarastossa, noita puomia, niin niitä puomia laitettiin ohjeeksi tuonne veteen. Ensin laitettiin vastuupuomit kiinni.
Vastuiden paikat olivat määräytyneet pitkällisen kokemuksen myötä. Ne kun oli laitettu, niin sitten tuolla alkoi vyörytykset noissa lanssipaikoilla ja tietenkin pitihän se olla jokikin auki, että oli jäät lähtenyt ja muuten ja vesi korkealla. Varsinaiset uittotyöt alkoivat vyöryttämällä puutavaraa rannoilta jokeen virran vietäväksi. Vastuut olivat sitä ennen suljettu. Vastuut aukaistiin siinä vaiheessa, kun joki oli alajuoksullaan rakennettu uittokuntoon. Kerässästä tuli lupa, että nyt saa laskea puita. Nyt vesihän oli korkealla, se oli törmien tasalla. No nyt ei ollut mitään tammia missään päin. No sehän vesi rupesi laskemaan ja ne jäi rannalle ne puut. No sitten oli joka yhden porukan, ne kativat, sitä sanottiin katimiseksi. Vyöryttivät ne puut sinne virtaan. Ja sitten oli, jos oli paha koskipaikka, niin siellä oli sitten mies vahtimassa, ettei se puut mennyt poikittain siinä. Minulla oli useasti siellä 2 potaalla olin vahtimassa. Savukoskella vastuita oli ainakin Leukkuhamarassa, Hevosmukassa, Ahma-Ojansuussa sekä Purnummukassa. Tähän otettiin puuta ja siihen otettiin ensinnä vain tuon Kairiojen puu. Ja sitten kun saatiin sopivalle mallille vesi, eli veen pintakorkeus saatiin niin, että se ei mennyt mettään, mutta ei vielä tarttunut oikein ruuhkiakaan. Ja silloin lähdettiin alaspäin. Se oli tarkka mittamäärä, milloin lähdettiin. Ja heti sen perään lähdettiin kyllä Ahma-Ojaltakin. Mutta ne ei ollut päällekkäin ne puut. Ne piti olla niinku peräkkäin. Kemijoki oli silloin käytössä, kun puuta laski niin paljon. Ei keinoa, että veneellä pääsi yli. Piti odottaa jonkun aikaa, että se pikkuinen suma niin kuin hälveni siitä, sitten pääsi yli. Ahmajalla oli juuri se, kun siinä oli 3-4 kilometriä sumaa kuule. Niin se oli niin tiukassa se suma, että siinähän piti aivan miehillä vaan olla vetämässä kuule niitä pahempia kiiloja pois, että sai lähtemään jonkunlaisia nippuja. Aamulla aina oli silloin ennen 7 oli semmoinen yhteydenpito. Ja siinä kyseltiin, että missä oli ja minä panin ylös, että missä häntä on. Ja kaikki se on semmoinen, mulla on tuollanet vielä ne paperitkin tallet. Ja sitten siinä sovittiin, että jatkakaa siihen tyyliin ja mitä tarvitsette kokoneita siellä. Niin sinne vietiin mettäkone sitten päivän aikana. Se mettäkone meni siellä eessä ja purki ne isommat ruuhkat ja muut sieltä rannat tyhjensi ja sitten jätkät tuli perässä ja teki lopputyön sitten. Ja joskus oli siellä koskessakin se metsäkone, että kävi sieltä koskessa purkamassa sen ruuhkan. Kemijoen pääuoma haarautuu Pelkosenniemen yläpuolella Kitiseen, Luiroon ja Kemijokeen. Pelkosenniemi on siis Lapin jokiväylien kannalta merkittävä solmukohta. Uittoyhdistyksen kulta-aikana 60-luvulla jopa 75% puutavarasta tuli Pelkosenniemen yläpuolisilta jokialueilta. Kun kaikki uittokaudelle ilmoitetut puut olivat vedessä, lähti yläjuoksulta niin sanottu häntäroikka viemään uiton häntiä alas kohti Kemin jokisuuta. Koko joki putsattiin uittopuista. Järviuittoa harrastettiin eniten Kemijärvellä, missä puiden hinauksen voimana toimivat ensin miehet ja hevoset ja 1900-luvun alussa käyttöön otettiin höyryvarppaajat. Kemijärven yläpuolella javarusvastuulla puita rengastettiin pyräiksi, joita höyrylaivat varppasivat järven selkien yli. Sehän on niin riski se varppi. Kun ankkuri vain pitää, niin se 2 kilometriä, kun se oli isossa laivassa se sinkki. Sitten varppasi sen 2 kilometriä. Ne oli niin tottuneita ne laivan kapteenit, että ne tiesi mihin se ankkuri pitää aina heittää. Että se pitää siellä. Samoihin paikkoihin, mitä olivat tehneet ennen. Siinä oli roppumies, sillä oli oma vene siinä matkassa.
Se kävi aina löysämässä keolla sen varpin pois, kun se lähti heittämään sinkkiä. Roppumies jäi siihen veneen kanssa killottamaan ja se kävi heittämässä sinkin ja tuli takaisin. Ja roppumies pani kiinni ropun ja se alkoi varppaamaan. Varppaus jatkui näin aina 1960-luvulle asti, kunnes Kemijärven vedenkorkeutta nostettiin vesivoimarakentamisen takia. Säännöstely vaikutti merkittävästi järven virtauksiin ja hinausmatkat pitenivät oleellisesti. Höyrykoneiden ja varppauksen aika oli ohi. Kemijoen yläjuoksulta tulevat puut oli tähän mennessä pysäytetty Kemijärven yläosan ja varusvastuulle. Vedenpinnan säännöstelyn myötä puita alettiin kuitenkin kerätä hinattaviksi tarakoiksi jo Autioniemessä. Tarakat tehtiin kupupuomilla 2 puomia rinnakkain, 1 päällä ja sisällä sinkki. Sehän tuli tämmöinen pyöri ja sitten surrikisinkillä tehtiin tämmöinen pötkylä siitä. Ja sillä vedettiin sitten luusua ja kai pari vuorokautta kesti. Vuorokauden rytmihän meni täysin sekaisin, että aurinko paistoi tietysti koko ajan, että oli samanlaista päivää tai yötä. Oli sitten yövuoro tai päivävuoro. Siinä kun se oli vanhempi mies, joka oli ennen ajanut, se opetti sitten siihen meidän pojakin, että miten mennään, milläkin tuulella mennään ja mistä kautta mennään. Niin se on suoraan sitten, jos se riippuu tuulesta sitten, mistä se tuuli, niin kääntää sinne tuulta vasten, että se kääntyy ja sitä ajaa pitkästä tuulta vasten, se kääntää sitten taas oikealle puolelle myötätuulelle, että se häntä heilusti taas sinne tuulen yläpuolelle, että se meni tuohon niemen nokkaan tarttunut kiinni. Kuuleeko Ykkönen täällä? Konttori kuuntelee. Te pääsette kohta siitä liikenteeseen. Vaikuttaa tämmöiseen tuuli. Tämä on niin pitkä ivakka, että vaikuttaa. Tämä on takalaitainen tässä. Ei tämä paha ole. Kun puut oli hinattu Kemijärven selkien yli Luusuan kanavaan, tarakat aukaistiin ja puut päästettiin virran vietäviksi kohti Seitakorvaa. Silloin kun oli sopiva tuuli tai lähes tyynikin, niin virta toi automaattisesti ne puut rännille ja ne meni niin kuin soljuvalla liikkeellä siitä itsestään alas, että ei tarvinnut tehdä juuri mitään muuta kuin vahtia sitä, että se puu huilaa. Mitä ne tuolta ylältä toi tarakkana Luusuan kanavan yläpäähän, niin siitä Kemiin asti ne oli irtouittona. Ennen puiden laittoa uittoon metsäyhtiöiden ostamien puiden todellinen määrä mitattiin kontrollimittauksilla. Meillä oli mittamiehet erikseen ja ylösotteet ja sitten listattuutiin konttorille ja kuutioitiin ja sitten minun tehtävä oli sitten sen jälkeen olin kaupan tehnyt isännän kanssa aikaisemmin, puukaupan, niin sitten mittaustodistuksen kanssa isän ja emännän luokse kuittaamaan tilit. Ladontaluokka, oliko se poikittain, miten se oli ladottu. Siinä oli 1 luokka. Läpimittaluokka, minkä kokoista puuta. Sitten oli vielä oksaisuusluokka. Näillä poistettiin se ilma näillä tekijöillä siitä välistä ja saatiin se kiintokuutio. Ja se kiintokuutio oli sitten niin kuin perusmitta niille markoille. Ennen vesivoimarakentamista puita laskettiin veteen pienimpienkin purojen varsilta. Maantieverkoston kehittyessä puut siirtyivät enemmän pyörien päälle ja puita kerättiin jokivarsiin isompiin varastoihin eli lansseihin. Lapin merkittävin lanssi sijaitsi Peurasuvannossa. Vielä 1950-luvulle asti tukit vyörytettiin veteen käsin. Sanottiin olevan yli 50 000 kappaletta niitä tukkia. Ne oli isoja tukkia. Ainakin oli se 20 miestä. Ja sitten se oli semmoinen homma, että siinähän piti parittain olla aina kumpankin pään tukkia miehiä. Eihän se yksin mennyt mihinkään. Sitä ei silloin kyllä osannut ajatella, että millainen ukko sitä tuli. Se oli työläs.
Hiljalle vyörytyksen avuksi tulivat ensin puskutraktorit ja myöhemmin kaivinkoneet. Peurasavannon sillasta alaspäin, niin kuin tuo itäpuolen ranta, niin sehän on semmoinen 1,5 kilometriä pitkä. Kaikkinensa tässä jokivarren lansseissa tällä perällä, niin sen Maurimyrskyn jälkeisenä keväänä, niin sitä oli varmaan lähemmäs 500,000 kiintokuutioa. Kaivurilla kauhoivat niitä jokeen, niin piti aina kunkin pinon pätkän kohdalta niin neuvotella urakkaa aina sen konemiehen kanssa. Siinä oli tuhansia kiintoja aina siinä pinonpätkässä, mikä annettiin yhdelle. Vanhat uittomiehet hän sanoo, että tarpeeksi kauan kun on jokivarressa ja on tarpeeksi väsynyt ja katsoo sitä virtaa ja siihen keskittyy oikein, niin ne puut lähtee niin kuin kulkemaan ylävirtaan päin. Se oli varmaan joskus aamulla 4-5 aikana istuin siinä jokivarressa, niin minä siinä sen huomasin ja minä, että no niin, nyt minä olen niin kuin ilmeisesti täysverinen uittolainen, kun minä olen tuonkin kokenut. Aivot sanoo, että se ei voi näin mennä, mutta että se näyttää, että sen tukit lähti nousemaan ylöspäin. Oli ruokatunti ja se istui siinä portailla ja sillä oli se leipä kädessä ja söi siinä. Minä katsoin, että nyt se kyllä taitaa nukkua ja putosi leipä sinne ja se nukkui siihen. Uittoyhdistys rakensi jokivarsiin vuosien varrella mittavaa infrastruktuuria, joista hyvä esimerkki olivat uitonpirtit. Kitisen tukikohdan venevarasto on taltioitu Lapin metsämuseolle. Venevaraston vieressä seisoo myös alempana Kemijoella Koivun kylässä sijainnut uitonpirtti. Tämä on se teräväpää, missä asuu se kymppi, ja joka oli samalla sitten uitonkympin konttoriikin, jossa laskettiin tilit ja laskettiin varmaan sitten kaikkia uittopiiriin, siihen uittopiiriin, missä se pirtti oli, niin siihen liittyviä kustannuksia ja seurantaa. Kun tämä on pirtti, jossa ei ole sitä keittiötä tuossa välissä, kun tässä on vain nämä 2 huonetta, niin se yksi versio on sitten, että siinä on erillinen keittiö näiden välissä. Ja silloinhan tietenkin ruoan tekeminen tapahtuu siellä ja sitä varten on sitten se niin sanottu elämänluukku, seinässä reikä, josta kokki antoi sitä ruokaa jätkille. Kokki oli keittiössä herra ja sinne ei saanut mennä eikä saanut olla. Kysyvässä sai kyllä ja ennen kaikkea lunkasta. Se on se elämän lunkka, niin sinne sai koputtaa ja kokki aukasi jos aukasi. Tämähän on portin pirtti. Tässä on se hermokeskus, missä johdettiin koko Kitisen uittoa ja Luidonkin uittoa vielä tässä. Tässä se työjohto oli asu tässä kämpässä ja tästä ne lähti jokivarteen ja johtivat koko uittotoimintaa. Yliaskan Paulin konttori oli tuossa toisessa päässä taloa, siinä se oli. Ja kyllä me tultiin tähän uiton pirtille sitten saunomaan ja oltiin joitakin tässä. Uittolaiset pidettiin leivessä myös jokivarsissa. Uiton roikkien luokse kokit kulkivat erillisillä kokkiveneillä. Siinä oli keskellä venettä se hellä ja sitten semmoinen iso puulaatikko, missä oli ruokatavarat. Siellä oli lihapurkkia, herneitä ja kaikkia, että semmoista mikä säilyypi. Ja kun liikutettiin, niin siinä oli aina lämmin vesi kattila valmiina, niin kun lähdettiin jatkamaan matkaa, niin nostettiin veneen pohjalle kattilat ei kahvia. Se oli 4 tunnin rytmissä aina. Lähdettiin aamukahvilta, lähti ukot töihin ja sen 4 tunnin päästä tulivat jollekin keitolle. Sitten 4 tunnin päästä siirryttiin taas johonkin ja se piti olla taas sitten kahvi. Tämä Ranskan leipä oli siihen aikaan keksitty jo ja se oli jumalattoman hyvä pulla. Paistinpannulla sillä nuotiolla oli helppo käännellä niitä ja tietenkin lättyjä piti paistaa, jos oli aikaa. No sitten,
Tässä on uittomakasiini nimeltään Kokkosnivalta, joka on siinä Kairalasta vähän Sodankyläpäin Kitistä ylöspäin, niin sieltä työkaluvarasto. Ja täällä jo lattiasta näkee, että täällä on tervan kanssa ja öljyn kanssa pelattu. On uittokeksi ja uittokeksin päässä on tämä sutin porikka, joka esti sen, ettei kun sä sait tukista kiinni, niin sulle ei käsi löysännyt täältä, eikä sitten jos se löysäsi tuolta puusta irti, niin ettei tullut kaverin silmään läpi, niin tässä on uittokeksi, jota säilytettiin täällä. Ja sitten on uittomiehen kanki, jolla sitten tukkeja ja muita, kun taivutettiin, väännettiin. Tässä vasta kuulin vanhalta uitonmiehiltä, että näillä kangellakin oli merkityksensä, että miten nämä oli veistetty. Jos se oli oikein kulmikkaaksi veistetty, niin se oli hyvä rannalla, jos vaan piti saada tavallaan tukki liikahtaa, mutta ruuhkanpurussa koskessa niin piti olla pyöriä se kanki. Että jos se tukki lähti liikkeelle, niin kun se oli pyöriä eikä tämmöinen näin, niin se toimi tavallaan siinä välissä tämmöisenä niin kuin vierintäkapulana. Ja on vänkäri ja jos on paksu tukki ja pitää saada sitä pyöritettyä ja niin kuin tietää, vierintäkitka on pienempi kuin liikekitka, niin kun saadaan tukki pyörimään, niin se liikkuu ja on pienempi kitka. Ja kaikki kirveet ja puukot ja tämmöiset terävät työkalut tahkolla pyöritettiin teräväksi. Uitonjätkän puukko piti olla terävässä kunnossa, että jos joella tarttuu joku köysi kiinni johonkin ja piti äkkiä saada se poikki, taikka joku ikään kuin ratkaista joku tilanne nopeasti sillä puukolla, niin sillä terävyydellä oli suuri merkitys ja siksi se oli työkalu, joka piti olla kunnossa ja se oli silloin kunnossa, kun se oli terävä. Uitto oli paikoitellen haastavaa ja vaarallista työtä. Taitoa ja rohkeutta kysyttiin etenkin koskipaikoilla, missä tukkisumat ja voimakas virta saattoivat aiheuttaa vaaratilanteita. Silloin kun on kovassa virrassa pyöritään veneiden kanssa, niin se on tosi vaarallista. Siinä oli omat uitonmiehet ja hyväjalkaiset ruuhkamiehet, jotka voi sanoa näin, että piti varmasti niin itseensä luottaa, että pystyi olemaan sitten tuolla ruuhkaan. Sallan alueen suurilta savotoilta kaadetut puut vaativat uittomiehiltä ammattitaitoa alueen hankalissa vesistöissä. Läheisen rajan tuntumassa kohdattiin myös toisenlaisia haasteita. Venäläinen pani sieltä sen koneilla ja miesvoimiin jokeen. Me hoidettiin se uitto. Silloin kun oltiin siellä raivaamassa sitä rantaa, niin se oli ilmeisesti väärinkäsitys vartiomiehellä siellä, että se tässä tekeekin raja semmoisen mutkan. Niin silloin piti äkkiä palata siitä pois. Se vähän säikäytti. Niin, eli sieltä vartiomies hermostui ja ampui varoituslaukauksia. Tornista, niin kyllä. Mutta ilmaa. Mutta on ne ollut kovia miehiä, jotka on uittanut sitä Naruskajokia, kun se on se viimeinen pätkä siinä se muuan kilometri. Se on niin pystävä koski, että se on aivan mahdoton. Kaikkien jokien uittotöissä oli legendaarisia uittopersoonia. Heitä uittolaiset edelleen muistelevat lämmöllä.
Yksi heistä oli Pauli Yljaska, joka tunnettiin alueella kunnioitusta herättävänä uiton jokipäällikkönä. Olin 15-vuotias ja Yljaskan Paulilta kysyin luvan sitten, että joko minä pääsen uittoon. Ja Pauli katteli minua vähän pitkään siinä ja sanoi, että sä olet kyllä jo reilun kokoinen mies, että kyllä se varmaan sanoi, että sinun täytyy ensin saada joku vanhempi uittomies, joka ottaa sinut tavallaan vastuulle siinä. Ja yhteen putkeen olin sitten Laajalan Kalle roikassa 5 keväänä peräkkäin. Nuorelle tämmöiselle murrosikäisvaiheessa olevalle nuorelle miehelle, niin siinä oli kaikki ne elementit, mitä tarvii. Ja sitten se joukkohenki, mikä siinä oli siinä uittoporukassa ja pystyi kasvamaan täysmittaiseksi uittomieheksi sitten siinä työyhteisössä. Jos näitä nykyajan johtamisen oppia ajatellaan, niin nämä vanhat uiton kympit, ne oli mitä parhaasta päästä niiden oppien mukaiset. Ja ne osasi järjestää sen niin, että itse kukainenkin oli itselle sopivilla paikoilla. Ja tietenkin sieltä niiden työmiesten keskellä oli toisia semmoisia selvästi etevämpiä ja pätevämpiä ja itsenäisiä, jotka uskalsi tehdä päätöksiä. Niin tämmöiselle oli helppo sanoa, että otappa sinä tuo vene. Se oli minusta siinä uitossa yksi mukava juttu, että sitä oltiin joka yö eri paikassa. Ja kyllähän siinä teltassa se sukkamehu haisi, mutta ei se haitannut. Kemijoen uittoyhdistys kehitti toimintaansa läpi vuosikymmenien muun maailman mukana. Patojen muuttamiin jokiin suunniteltiin uusia uittomenetelmiä ja usko uittoon jatkui aina viimeisiin toimintavuosiin saakka. Päästiin Autioniemeen, niin perällä Olli tuli vastaan, että Saijan-miehet tuli, että parille miehelle hyvä järvikeikkaustie, jossa ensiksi, että kuka olisi vapaaehtoinen. Minä olen varmaan vapaaehtoinen, että aina haasteita lisää. Ja siinä vaiheessa testattiin näiden puisten kupupuumien korvaamista tämmöisellä teräsponttoonikuvulla. Ne oli semmoisia hyvin pitkiä. Tarkoitus oli mitata niiden virtaominaisuuksia ja sitten lähteekö niistä herkemmin puita karkuun ja sitten niitä hinaamisominaisuuksia. Ja mustikka-värjäysaineet oli 3 semmoista isoa 30 litraa astiaa ja tarkoitus oli sitten, että me mennään sinne rautakuvun keulalle molemmille puolille 2 miestä ja sitten kaadetaan sitä mustikkaväriä siihen veteen. Ja sitten oli hyvä tietty säätyyppi, niin sitten lentokone lensi samalla siitä yli ja kuvasi sen tilanteen, että minkälaisia pyörteitä tuli siitä. Ja se mustikkaväri hyvin sieltä näki ne pintapyörteet, niin otettiin siitä semmoinen kuvaus kanssa. Ja en tiedä kyllä niitä tuloksia, mutta siinä vaiheessa niin oltiin hyvin optimistiset, että uitto jatkuu ja kuitenkin kehitetään uittoa. Ja siinä oli saatu hyvät tutkijavoimat. Siinä oli VTT ihan virallinen insinööri tutkimassa. Onko? No, tässähän on. Tämmöistä minä olen teille aikaisemmin nähnyt. Peurasuvannossa niin oli vyörytys. Joo. Ja sinä olet sielläkin ollut tekemässä vyörytystöitä. Mulla oli kaksi kaania alusta olevaa nosturia ja sitten lopussa kun se näytti, mä hommasin tuommoisen kaivikoneen siihen sitten. Ja tosiaan se... Siihen kun tottunut on aina ollut niin kuin tämä uittohommakin, sehän on ollut semmoinen niin kellon lyömällä alkoi ja taas kellon lyömällä loppui. Se oli se 6 kuukautta se työaika. Tuntuu semmoiselta, että on niin kuin hölmöläistä hommaa tämmöinen. Kaikki tämmöiset perustyömaat, ne kun lopetettu nyt. Ja se tuli ihan niin kuin salamakirkkaalta taivaalta. Aika hullulta se tuntuu kyllä, että tämmöinen savotta jää kokonaan pois käytöstä, joka on
lähes vuosisaan toiminut. Laitin tätä konea sen verran, että mä jatkoin tämän hommaa ja sitten se pari vuotta, kun mä sillä kerkisin niitä vuoden toistella kaivikonnellakaan tehdä töitä, niin yhtäkkiä on, että sun loppu tuo homma. Metsähallituksen pomo oli tuolta Ivalosta, niin se sanoi, että Matti, hän olisi kyllä varmaan ilmoittanut sulle, että älä laita kalustoa lisää, jos hän olisi tiennyt. Tai minkäpä se ei hänkään tiennyt, että yhtäkkiä tehtiin päätös tuolla alempana tuolla Helsingissä, niin se loppui siihen. En usko, että uiton loppumista olisi voitu välttää. Viivyttää sitä ehkä olisi voitu rakentamalla ajoissa riittävästi uusia puutavaran varastointipaikkoja pääväylien varteen uittomäärien liiallisen pienentymisen välttämiseksi sivujokien uittojen loppumisen jälkeen. Jälkiviisauteen kuitenkin on turhaa langeta. Se, mitä on tapahtunut, on tosiasia. Se oli täys shokki niin kaikille, että se oli niin yllätys. Sai vaan mitään ennakkovaroituksen, niin yhtäkkiä se lopetettiin. Sitten loppuvaiheessa oli varmaan sekin, että se puu ei enää huilannut, kun oli semmoista 5-metristä rankaa ja se latvaläpimitta pieni, niin sepä ei pysynyt niin hyvin pinnalla kuin silloin entisaikaan, kun oli vähän eri läpimittaa olevaa puuta. Se varmasti meni tuo raha niin tiukalle, että ei ollut yhtiöillä varaa seisottaa sitä rahaa. Minä en muuta siinä näin. Kun se piti ostaa edellisinä syksynä ne puut ja maksaa, niin ne tuli vasta seuraavana syksynä tuonne tehtaalle. Nyt kun täälläkin hakataan, niin se on samana viikkona niin on jo Kemissä. Se riippuu miten juna lähtee Kemiin. Jäi semmoinen vähän haikea mieli siitä, että tähänkö tämä nyt päättyi. Ja sitten olin täällä rannassa ja sahailin tämmöisestä puomista 2 tämmöistä päätä. Tässä on tämä tyvipää jäljellä, johon minä olen moottorisahalla tehnyt vuosiluvun ja kirjoittanut tuohon alle, että uitto loppuu, joka nyt näkyy aika heikosti enää, kun siihen on tämä sää vaikuttanut vähän. Ja silloin nuorena poikana vähän tuntui, että kun tässä menee tätä kesäaikaa hukkaan, että tänä päivänä tuntuu, että siitä voisi vaikka vähän maksaa, että saisi olla uusi. Se oli jotenkin romantiikka katos, että silloin se otti joka vuosi tuolta. Ja kun minä jäin äitin veljeltä pois, niin silloin oli pari vuotta joku toinen roppumies ja sitten se on osoittanut justi silloin 91 tuon oman pojan, mutta kun se kerkesi loppua uittaa. Ei kerennyt sitä tekemään. Uitolla oli suuri merkitys puuta tarvitsevalle metsäteollisuudelle, mutta myös jokivarsien asukkaiden toimeentuloon. Monen alueen perheen ja suvun identiteetti rakentui uittotyöstä ja uittokulttuurista koko sen 100-vuotisen historian aikana. Uittomaailma ei ole kuitenkaan kadonnut vielä täysin. Yksi sen osa elää ja hengittää vielä tänäkin päivänä. Ei joka paikassa ollut veneitä, niin se oli yksi konsti mennä tukilla joen yli ja siirtyä paikasta toiseen. Ja siinä kysyttiin vähän sitten sitä tukkimiestä, että pysyykö se siinä tukin päällä vai astuuko sillä ne pussihousut ja saappaat sitten veestä. Siinä vähän se koiteltiin, että osa ei halunnut millään mennä puun päälle, mutta osa sitten kokeili aina ja osa pysyi tosi hyvin. Isä oli tukilla laskija jonkun verran ja mehän hajimme sen postin sitten sieltä toisella puolella jokia tukilla aina. 200 metriä se sitä joen yli se matka, niin käytin siltä toiselta puolella jokia se postia. Valittiin semmoisen tukin, että se juuri kannatti sen ihmisen. Jos se oli siellä ihan
vesipinnan alapuolella, niin semmoinen oli aina niillä tukilaskilla, semmoiset tukit ne valittiin. Siinä on monta asiaa koskassa, mikä tulee, että ensinnäkin sinun pitää pysyä siinä puun päällä, se on jatkuvaa tasapainohakua. Sitten sinun pitäisi löytää se virta sieltä ja väistellä kiveet. Sestot vauhtia sillä koskessa, niin riskit kasvaa ja siinä on niin monta haastetta sitten, mutta tärkeä se varmaan on se, että puun päällä pysyy, väylässä pysyy ja kiertää kivet. Tässä on ollut pitkät perinteet tässä tukkilaishistoriassa sillä lailla, ja pelkästään kulttuurissa ja urheilussa myös Suomi-filmeissä, niin siellä on paljon tätä tukkilaishommaa ja se hipoo semmoista kansan mieltä sillä lailla, varsinkin vanhojen sielussa, että se on ollut semmoista reipasta aikaa ja erilaista mitä nykypäivänä. Ja sitä koitetaan sitä kulttuuria viedä nuorille myös, että minkälaista se on ollut ennen, että ne tietää mistä puhutaan sitten. Kuin tulvien tappiot lunastaen, sä palvelit kansaa.